Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tänäänhän on oikein ilon ja onnen päivä, sillä Olkiluoto 3 ydinreaktori on vihdoin ja viimein tänään käynnistetty. Ja, ja tuota, vuonna 2005 tämä projekti alkoi, rakennusprojekti, vuonna 2009 sen piti valmistua ja nyt vuonna 2021 on jo vihdoin valmista. Aika monta mutkaa on ollut matkassa. Siihen on monia syitä, miksi tämmöiseen kolossiin sitten päädyttiin, miksi ei ole tehty pienempiä reaktoreita, niin edespäin, niin edespäin, ei mennä siihen. Mutta mä halusin pikkusen alleviivata vaan sitä, että kuinka iso juttu tämä Olkiluoto 3 ydinvoimala on Suomelle, Suomen energiatuotannolle, Suomen ympäristö- ja energiapolitiikalle, ja minkälainen energiantuotannon kolossi tämä loppujen lopuksi tulee olemaan. Aika moni ei ymmärrä sitä skaalaa, mikä on, on, ydinvoima ja monen muun energiantuotantomuodon välissä, joten mä yritän tänne teille, teille havainnollistaa. Ö, otetaan verrokiksi tuulivoima, eikä sen takia, että mä jotenkin vastustasin tuulivoimaa, mutta mä vaan haluan näyttää, että mikä, mikä se tuota, ero lopulta on. Täällä täältä tota, Wikipediasta löytyy ja löytyy monesta muustakin lähteestä kaikki Suomen historian aikana tuotettu ja tuulivoimalla tuotettu sähköenergia. Ja sitten täältä löytyy, otetaan yleensä äh, ydinvoimaloiden, suoma, siis suomalaisten ydinvoimaloiden äh, käyttöaste on ollut tuommoista karkeasti 90-96 on varmaan, on pikkuisen ylikin on saattanut olla. Mutta käyttöaste siis tarkoittaa sitä, että kuinka ison osan, ajan, tai kuinka ison osan vuodesta tämä laitos tuottaa sähköä, kuinka ä, iso osa sen ä, potentiaalista saadaan vuoden aikana hyödynnettyä. Ja tuota, mä pistin nämä luvut tänne Exceliin. Ja tässä on tuulivoima, kaikki mitä on tuulivoimassa Suomen historian aikana tuotettu sähköllä. 34,6 terawattituntia karkeasti, 34 583 gigawattituntia. Ja tässä on Olkiluoto 3 teho, 1600 megawattia on siis sähköteho, vuodessa se 8760 tuntia ja käyttöaste karkeasti, mä laitan nyt 92. Olkiluoto 1 ja 2 paras on ollut 96, mutta otetaan konservatiivisesti, 92 niin käytännössä Olkiluoto 3 tällöin tuottaisi vuodessa noin 12 895 gigawattituntia. Ja kun te vertaatte näitä kahta lukua, niin aika vaivattomasti voi tuosta laskea, että vajaassa kolmessa vuodessa ää, Olkiluoto 3 tuottaa saman verran sähköä kuin tuulivoima koko Suomen historian aikana. Se on se ero. Ja jälleen kerran, mä en sano etteikö tuulivoimaa tarvittaisi kaikkia vähäpäästöisiä äh, energiamuotoja totta kai tarvitaan, mutta tämä on se ydinvoiman juttu. Siis sen lisäksi, että se on, se on tota, äh, päästötöntä tai vähäpäästöstä, mikäänhän nyt ei ole täysin päästötöntä, mutta se on vähäpäästöstä, erittäin luotettavaa, turvallista, halpaa, Näiden hidasteluittenkin jälkeen se on vielä verrattain halpaa, varsinkin nyt kun katsotaan, että kuinka vaarallista on, on hirttäytyä äh, vaikkapa venäläiseen fossiiliseen. Ja, ja nyt meidän äh, tota, sähkön hinnat on, on moninkertaistunut äh, viimeisistä talvista tai viimeisiin talviin verrattuna. Mutta tämä on, on se skaala, siis aivan massiivinen ero oikeastaan mihin tahansa, mitä ihmiskunta on koskaan. Tuota, tuota keksinyt. Ja varsinkin kun laitetaan nyt nämä päästöasiat vielä tähän, niin ok, fossiiliset on tehokkaita, mutta niistä tulee päästöjä ja niin edespäin ja niin edespäin. Eikä ne ole edes hirveän turvallisia. Hiilikaivosonnettomuuksissa ja kaikissa kuolee hirveästi sakkia joka vuosi, erityisesti tuolla ä, kehitysmaissa. Mutta tämä on se, mitä mä halusin alleviivata. Mä oon tuossa 2019, kun Olkiluoto 3 oli saamassa käyttöluvan, niin, niin tota, ä, helmikuussa 2019, no kuitenkin. Ää, niin kirjoitin tästä skaalasta, että mikä tämä niinku homman juoni on. Ja, ja ta, tuohon aikaan siis Olkiluoto 3 tällä tehollaan olisi tuottanut saman verran sähköenergiaa kuin kaikki Suomessa öljyllä, maakaasulla, kivihiilellä, turpeella ja jätteenpoltolla tuotettu sähkö yhteensä. Tai kaikki Tanskan tuulivoimalat yhteensä, tai kaikki Suomen vesivoimalat yhteensä, koko Suomen kaukolämmityksen CHP-sähköntuotanto yhteensä tai koko Suomen teollisuuden CHP sähkön yhteensä, tai koko pohjoismainen sähkön tuonti Suomeen yhteensä. Ja nyt puhutaan siis energiasta, ei tehosta, vaan nimenomaan energiasta, eli vattitunneista. Ja tämä, mitä Suomessa ei vielä, ja aika, harvo, niinku, aika harvassa paikassa muuallakaan maailmassa, mitä ei hyödynnetä, on siis uh, tuo yhteistuotanto ydinvoimassa tai, tai pelkästään tuotanto. Tämän Olkiluoto 3 lämpöteho on siis 4300 megawattia. Eli karkeasti ydinvoimaloissa noin kaksi kolmasosa menee aina, aina harakoille lämpönä. Ei jos se hyödynnettäisiin tämä lämpö Helsingin lämmittämisessä esimerkiksi niin koko Helsingissä kaukolämpö muuttuisi päästöttömäksi. Että jos me halutaan puhua siitä, että me halutaan vähemmän päästöjä ja niin edespäin, niin ydinvoima on se ratkaisu. Ydinvoiman lyhin, helpoin ja halvin tie siihen, että me saadaan näitä päästöjä vähennettyä merkittävällä tavalla. Ja no sitten tämä Olkiluoto 3 vielä tuottaa vähän päästöistä energiaa todennäköisesti tämän vuosisadan loppuun asti. Eli oikeastaan todennäköisesti kauemmin kuin kukaan tähän, no suurin osa meistä, jotka elää tämän, tämän videon tekemisen aikaan, niin meidät on heitetty monttuu vielä silloin, kun tämä, tämä, mylly jauhaa sähköä edelleenkin, luotettavasti, turvallisesti, vähäpäästöisesti ja halavalla. Eli tämä on se, tämä on se ydinvoiman skaalaetu. Jos me halutaan näitä hiilineutraaliustavoitteita, me halutaan vähentää tieliikenteen päästöjä, lämmityksen päästöjä, sähkön tuotannon päästöjä, niin edespäin, niin edespäin. Ydinvoima on tässä skaala, skaala että vaan niin ylivertainen yhtään mihinkään muuhun energiantuotantomuotoon verrattuna, että me ei voi mitenkään äh, ohittaa sitä meidän energiapalettia, Suunniteltaessa. Ja oikeastaan, jos me oltaisiin fiksuja, niin meidän fokus olisi ydinvoimassa. Siihen päälle tulisi ää, säätövoimaksi vesivoimaa ja, ja sitten tota, ää, tuulivoimaa, aurinkovoimaa, jos se olisi taloudellisesti kannattava. Monesti se ei ole, mutta se voisi olla, enkä mä halua sulkea mitään energiamuotoa ulos. No, mutta kuitenkin, sen pidemmittä puhetta. En olisi parempaa joululahjaa voinut toivoa kuin tämän olkiluoto kolmosen käynnistämisen ja, ja toivotaan, että, että homma, homma rullaa seuraavat sen 80 vuotta oikein mallikkaasti ja, ja toivottavasti Suomessa saadaan seuraavia ydinvoimainvestointeja pian liikkeelle. Mutta tämmöistä juhlaa näin ennen joulua. Mä toivotan teille kaikille mitä parhainta. Loppuviikkoa me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!